biisi. Teistä varmaan suurin osa tietää tuo Valtatie 4, mikä menee Suomen halki etelästä pohjoiseen asti. Ja mä itse olen tykännyt aina mennä sitä sinne pohjoiseen ja siellä on jotain semmoista rauhaa ja lepoa, mitä voi kokea. Ja tää kappale kertoo siinä. Ei muuta Viitasaari sieltä puhuttu. Joo, ei. VT 4 ei oo Viitasaari 4. Jälleen maisemat vaihtuu tuntemattomaan. Minä kaipaan, mutta tie vain jatkuu aihiaan. Se mua kuljettaa ja huomiseen se johtaa. Se jää ja mua ipaloja odottaa. Kaipaan jo kaivain koivun lehtien aminaa. Sillä suurta rauhaa, minkä arkista voin kokea. Se oli Valtatie 4.